Uskon itseeni. Olen älykkäämpi kuin tiedän. Olen ainutlaatuinen. Olen ylpeä itsestäni. Olen rohkeampi kuin uskon. Olen oma itseni. Uskallan olla minä. Olen autenttinen. Olen omanlainen. Minulla on hyvä mielikuvitus. Kaikki näyttäytyy minulle uutena. Opin uutta. Näen asiat uudessa valossa. Ilmaisen itseäni. Kehoni tuottaa onnellisuushormoneja. Olen pirteä. Harjoitan vatsalihaksiani nauraessani. Tunnen oloni kevyeksi kuin kyyhkynen. Kehoni tuottaa mielihyvää. Raitis ilma puhdistaa kehoni ja mieleni. Hengitän syvään nenäni kautta ja keuhkoni täyttyvät puhtaalla raikkaalla ilmalla metsän keskeltä. Mikrobit ovat minulle rakkaita. Eläimet ovat minulle rakkaita. Linnut ovat minulle rakkaita. Kasvit ovat minulle rakkaita. Kalat ovat minulle rakkaita. Kaikki elämä on minulle rakasta. Kaikki elämän muodot ovat minulle rakkaita. Kiinnitän huomiota siihen, mitä aistini minulle välittävät. Kiinnitän huomioni ratkaisuihin. Nautin liikkumisesta. Olen menevä. Jokainen päivä on uusi mahdollisuus. Olen määrätietoinen. Tartun minulle tarjoutuviin mahdollisuuksiin. Olen innostava. Uppoudun täysille mihin ikinä ryhdynkin. Nautin tekemisestä.